Tässä on tämä. Mitä on? Minä en oikeastaan osaa käyttää tätä. Minulla on kädessä tulitikut ja nytten minä olen kreatiivella opetuspelissä, niin nyt tehdään tällainen kiva juttu. Tan. Ja miksei se nyt lähtenyt? Ootapas. No niin. Näin tehdään Minecraftin kirjaimilla. Näin. Ja sitten otetaan täältä vielä vähän TNT:tä. Ja sitten laitetaan sitä joka paikkaan. Ja sitten, mitä sitten voitaisiin tehdä? Ei, apua, mä sytytin jo. No aivan sama. Mä teen videoa. Ja lisää liekköjä. Kyllä, liekit ovat ihania. Laitetaan tämä koko reuna palamaan. Ai niin joo, ja sitten vielä täältä tämä. Outo, hässäkkä. Tässä menee sen koko päivä. Minässä siis. Tosin mä vähän cheattasin kyllä tuossa opetuspelissä, niin mä en tehnyt sitä opetuspeliä, niin sori. Vähän cheattailen. Miksi ei tää pala? Pala. No niin. Oletko mun? No aivan sama. Kuka välittää nyt kuinka kauan olen tehnyt tota videota? En minä. Sorry.